paniikki ja muu vastaava tarkoittaa, että jotain tarvitsisi kai tehdä. Ja ravintoloita ja baareja on menossa kiinni merkittävästi. Ja no, ravintola-ala ei ole kovinkaan innostunut tästä asiasta tässä vaiheessa. Ja se on ruvennut mielenilmaisuuksia pitämään esimerkiksi Kansalaistorilla Helsingissä kai sinänsä, että nämä tiukat koronarajoitukset, näitä ei nyt pitäisi tehdä, että koska no, ravintola-ala tulee olemaan melkoisessa no, kusessa tässä vaiheessa suoraan sanottuna, jos nämä määräykset tulee kunnolla voimaan. Eli no, alan työllisyys ja no, siinä, että miten pysyykö ne ravintolayrittäjät pystyssä, niin no, tulee pikkusen huonolle näkymille tässä vaiheessa. Eli suomeksi sanottuna konkurssit on aika todennäköistä ja työttömyys tulee kasvamaan tällä alalla. Eli ei nyt mikään hauska tilanne tässä vaiheessa. Ja tässä on mitä jotkut puhuu, että elävä ravintolakulttuuri on vaarassa hävitä. No, ainakin joksikin aikaa. En tätä nyt voi kieltää. Samoin elokuvissa, teatterissa ja muissa sellaisissa tapahtumissa käynti tulee voimakkaasti vähenemään. Ja tässä on hieman juttuja sinänsä, että ihmiset ei ota vakavasti, miten nuoriso juhlii, mutta jotkut tutkimukset uudestaan sanoo, että nuoret ottaa tämän vakavasti, ainakin osa sinänsä. Ja tämähän on yleensä totta. Osa ihmisistä ottaa tämän jutun vakavasti ja pyrkii välttämään liikkumista yleisillä paikoilla ja muuta. Pyrkii vaan välttämään tätä, että tästä tulee liikaa sotkua, koitetaan välttää ja pienentää riskiä. Osa ihmisistä tekee näin. Osa ihmisistä taas, niin kuin, no silloin kun puhuit, lähtee suurin piirtein heti kaukomatkalle tai hakemaan Ruotsista nuuskaa tai muita aineita, koska ei ne välitä. Tämä on niin kuin se tilanne, missä ollaan. Tässä tuleekin oikeasti vähän mielenkiintoinen juttu, että miten tämä perustuslaki oikein on. Yhdysvalloissa siitä on tullut juttuja, koska kansalaisoikeudet ja vapaudet menee niin vahvasti edelleen, että ei pysty oikein määräämään niitä kiinni. Se on perustuslain vastaista koko juttu. Nyt olisi mielenkiintoista nähdä, että miten Suomessa tätä tapahtuu. Ja tuleeko sellainen tilanne, että osa yrittäjistä kieltäytyy noudattamasta tätä määräystä ja muuta. Ja miten lähteekö poliisi sitten rankaisemaan näitä, jatako sakkoja tai muuta vastaavia. Tämä onkin sitten mielenkiintoinen kysymys. Ja tämä tulee varmasti näkymään. Vastaan oli Gallup oli äskettäin. Mikään ei ollut muuttunut. Mietin, että onko tässä sitten muutosta. Keväällä kaikki oli uutta ja kaikki hyväksyi jonkinlaiset nämä määräykset ja rajoitteet ja muut vastaavia, mitä oli tulossa. Tosin osa todettiin, että ei perustuslain mukaan, niin tämä ei kaikkia voi tehdä. Tässä voi nyt käydä syksyn aikana. Ihmiset on väsyneitä ja huomaa, että hei, mulla ei rahaa riitä, vaikka valtio jakaa sitä ihan miten haluaa, ainakin tämä nykyinen hallitus. Mutta siinä voi käydä niin, että ravintolayrittäjät ja muut vastaavat, yökerhot ja muut vastaavat, tapahtumat huomaa, että mä en pysty enää selviämään tästä. Lapin matkailu ja muu on kaatumassa suurin piirtein. Ja tästä vuodesta tulee hyvin karu. Siinä vaiheessa ihmiset haluaa löytää syntipukkeja tälle asialle. Tietysti tautia voi syyttää tässä vaiheessa jonkin verran, mutta toimiiko se missä vaiheessa? Ravintola ja, no, niin kuin sanoin, yökerhoelämä ja kapakunta ja kaikki muu, ne rupeaa katsomaan pikkuhiljaa, että hei, mä en yksinkertaisesti selviä tästä laskuista, menosta ja muita. Yrityksiä tulee kaatumaan ihan varmasti. Ja sitten tässä tulee se muutos. Mitä ne rupeaa ehkä näyttäytymään poliittisesti? Tästä on hieman kommentoitu sitä, miten hallitus meni tukemaan sitä, kun teollisuusyritys joutui lopettamaan. Mutta kun ravintolat lopettaa, niin ei paljon myötätuntoa hallinnolta tule tässä vaiheessa. Eli tämä voi olla mielenkiintoinen tilanne. Pari asiaa, mitä pitäisi se mielenkiinnolla. Miten konkurssilainsäädäntöä muutetaan? Tuleeko se paine niin isos, kun alkaa näitä matkailu-, ravintola- ja yökerho- ja kapakkayrittäjiä kaatumaan merkittävästi. Eli tuleeko siihen muutos, että okei, annetaan velkoja anteeksi tai ei, peritä niitä, ja toinen voisi yrittää uudestaan myöhemmin. Tämä voi alkaa poliittinen paine kasvaa tältä osalta. Ja toinen on sitten, että miten näitä määräyksiä oikeasti tehdään. Voidaanko määrätä kokoontumisrajoituksia tai muita tässä määrin? Vai onko se lainvastaista sinänsä? Tästä tullaan varmasti puhumaan. Ja voi olla, että uusia lakeja ja muita säädetään tästä vaiheesta, jos sitä jonkinlaista selvyyttä halutaan tehdä. Niin kuin sanoin, Yhdysvalloissa ei voi estää pandemian kauhatessa niin kuin kokoontumisvapautta. Ja on siellä niitä mielenosoituksia, ja kukaan ei tunnu saavan tautia. Hassu juttu. Mitenköhän näistä
tapahtumista ja mielenosoituksista mahtaa käydä, kun ne huomaa, että niin. Kannattaako, onko meillä oikeus kokoontua mielenosoituksiin tässä vaiheessa? Mutta katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. No, jälki on joka tapauksessa aika rumaa.